Toi on niin huono kohta oikeesti. Toi on huonoin kohta. No en sano huonon kohta, mutta tosi huono kohta tässä kentässä. Tää on tosi outo kans. Onko väliä, jos testaan tänään näitä? Me ei ole kertaakaan syöty. Ei oo väliä. Joo. Haistan meille tällä. Katsotaan mitä nämä on. Hän saattoi juuri voittaa lipun Daily Demon videolle. Kyllä mä en enää oo kuolemassa tästä näin. Juu, se oli sit semmonen. Kyllähän nyt iskän pitää yhden kerran päästä Daily Demon videolle. Ai. Deadlock V2, tää on niin huono kenttä. Mulla on valinnan vaikeus, että mikä on huonoin kenttä Daily Demonissa. 372 yritystä.